matka kohti Keski-Suomea alkaa nyt. Ja varmaankin kello rupeaa sen verran, että herra Möttönen varmaan saapuu. Kato, ai, sieltä saapuu Audi-mies. Päästään vauhdikkaasti. Ei tarvitse välittää liikennesäännöistä, kun painelee Audilla kohteeseen. Tavaraa on tarpeeksi mukana. Aseet, kylmälaukut, reput, läppäri. Yhden työpalverin joutuu vetämään ja lähdetään matkalle. Kello on. Mitäs helvettiä se on? 5:39. Passissa ollaan. Kamerat saatu laitettua. Möttösen passi on tossa. Se huutelee, että mitä. Se ei tajua, että mä puhun kameralle. Tässä on meikäläisen passipaikka. Tuolla on ruokintaa. Käytiin sinne viemässä vähän kuvia. Kato, siellä lentää. Joo, se on laitettava kovat piippu. Tippuko? Tulee! Joo, käy vaan, hyvä. Joo. Siitä eteenpäin. Vasemmalle. Joo, siinä se koivu kasvaa, niin vasemmalle. Siellä jossain. Joo, mä katsoin vaan sen suunnan, en mä tästä katon nähnyt. Tuo oli toinen, joka tuli mun pään päälle tohon mäntyyn ja taas mä räpläsin jotain. Ei perkele. Kolmen parvi tulee täältä. Tippuu. Joo. Yes. Nuori kaveri. Yes. Ja taisi olla kameratkin päällä. Hienoa. Peli on auki. Aamulento on vetästy ja mitä mä ammuin? Mä ammuin 4 kertaa tai 4 kyyhkyä ja 1 tuli alas ja sä ammuit vähän useampaa kyyhkyä ja useampi tuli alas.
Yhteensä 8 kyyhkyä saatiin. Ja nythän meillä on tässä homman nimi se, että Möttönen ottaa hyvät lihat talteen. Tuosta filettä pois. Selkeästi tulee linjastolla mulle. Mä otan sydämet, maksat, kivipiiraat, ehkä peks ja sitten vähän paistellaan ja maistellaan, odotellaan iltalentoa. Ja tossa kävin vielä, kun rupesi ärsyttää sen verran toi oma ampuminen, että ei oikein osunut ja kaikki kyyhkyt tuli tietysti Matin passin päälle ja sitten kun tuli oman passin päälle, niin sittenhän mä räpläsin kameraa tai puhelinta. Ei pystynyt niitäkään ampumaan. Tämä meni tää aamu itellä vähän hyvänä harjoituksena, mutta kävin pyörähtää vieressä metsässä ja löysin hyvin vaaleaurakkaita, niin pistää vähän vaaleaurakkaita, kyyhkyä, frutti di mare, kyllä kelpaa. Hanskat käteen ja riistaa kunnioittain. Kukkia mulla nyt ei ole ostaa ennen kuin vedetään reilu pyllistys, mutta tuoltahan se lähtee. Auki. Oi, ku hyvän näköistä. Oi. Sä oot mennyt maksaa ampumaan. No, maksan kärkeen. Se on silmä, puolikas. Silmä tai maksan kärki. Joo. Kivipiiras otetaan tosta noin. Eikö se olikin minun halkisemaksi? Nyt halkassus. Taito sekin. Tuosta ja tässä kivipiirä tohon. Noin. Sitten vielä löydetään sydän täältä jostain. Ja oli tosiaan aamulento, me mentiin 5:30 oltiin passissa. Joo, suurin piirtein valmiina ja heti lensi aika hyvin ja sitten ne säikkyi meidän suurimmat joukkueet ja sen jälkeen lensi semmosia 2, 3 ja yksinäisiä ja näistä 8 2 on niinku tämän vuoden poikasia, muut on aikuisia. Yhdeltäkään tarkastettiin, niin ei tule maitoa. Että siinä mielessä ihan jees suoritus. Mutta kummallisesti kun katsonut kameroista, että ihan kunnon kokoisia parvia, että missä hemmetissä ne nyt on, että kaverit tietää hyvin, että metsästys alkoi ja mä rupesin nyt tekemään sun hommaa. No mennä vaan. En mä, kato, mä pysytään ihan lestissä, ei mulle makseta tosta hommasta. Että missä ne, aina kun metsästys alkaa, viime vuonna oli sama juttu, tosi hyvin kyyhkyä ruokinnalla ja metsästyspäivä kun koittaa, niin kyllä ne vaan saakeli joku niille sen homman kertoo, että ne menee mussuttaa mustikkaa tai jotain perkulle, en tiedä. Mut joo, mulla on mukana tuolla rasvaa, valurautapannu, vähän mustapippuria, suolaa, rosmariinia, vähän sientä siihen kylkeen. Kyllä muuten toimittaa. Näyttää Matti toi sun homma semmoselta, että se kyyhky on jo kuollut, että ei sun enää sitä tarvitse teurastaa siihen. Otat vaan nätisti ne fileet. Tuosta. Pistähän sieltä linjastoon niinku nyppii vähän. Onko sulla siinä joku roskis, mihin sä hetit näitä? Kato, se on siellä. No niin, kato heti kun rupesi sähläämään hommaa, mikä ei kuulu mulle, niin aivan sekaisin. Hyviä osumia on rinnoilla kaikki. Niin, onko se sitten hyvä? Niin. Mites tällä on näin piukassa tää nahka? Mikäs tää tällainen kyyhky on? Tää on joku aivan niinku elämänsä viime metreillä oleva, kun nahka on kiinni saakalla kuin telkellä. Jostain vanhainkodista päässyt karkuun. Vähintään. Siinä on sulle kaveri valmiiksi avattuna. Olkaa hyvä. Kiitän. Revikö sä noita ollenkaan? Mä en nyt kattonut näitä höyheniä tässä pois. Oo, mä ne ottanut. Vähän se, että helpompi toimii. Olen huomannut, että mä oon paljon sottaisempi tässä hommassa kuin siinä. Varmaan anneta tyylipisteitä tässä asiassa. Ei missään nimessä. Mutta jos annettais, niin kyllä me aika monta saatais. No se on. Saatiin laitettua noin
kyyhkylihat puhdisteltua ja sydämet ja maksat ja kivipiiraat otettua. Ja nyt olisi sitten herkuisteli sydämet, maksat, kivipiiraat ja sitten vähän filettä heittää pannulle. Sitä varten otin kotoa mukaan tietysti valurautapannu. Ja tosiaan sieniä kun kerättiin, niin tarkoitus tehdä kermainen sienikastike. Käytiin tuossa paikallisen pikkukylän marketissa ostamassa vähän kermaa ja maustehässäkkää. Ja porkkanoiden kanssa. Perunoita siellä marketissa, mutta ne oli niin huonossa kunnossa, että ne jätettiin sinne. Mutta pikkusen nyt sitten kokki kolmosta. Ruvetaan laittaa. Ensimmäisenä meillä lähtee kivipiirat, maksat ja sydämet, jonka jälkeen fileet, jonka jälkeen tehdään tässä pannulla kastike. Jäämme odottamaan tuloksia. Ei, kun siellä valmistuu. Tietysti kun koto ottaa valurautapannun mukaan, niin sitten unohtuu patakinnasta. Se on aika tärkeä homma näissä kuumaan rautaan, mutta onneksi Möttösellä oli aakkahanska ja mulla oli mukana villasukka, niin eiköhän tällä yhdistelmällä pärjätä. Katsotaan miten meidän sydämet, maksat ja kivipiiraat voi. Oikein nätisti pyöräytellään vähän se. Ai että mitkä tuoksut. Ai että hei, yksi unohtui. Siellä on nyt suolapippuri. Löytyy jo. Mutta heitetään kuulkaa aivan lyömätön yhdistelmä riistan kanssa. Tietysti rosmariini. Sitä vähän sinne pyöritellään sormenpäissä oikein. Noin. Ei muuta kuin takaisin lämpimään. Herkut tulee siis ensin. Sitten laitetaan noin fileet. Sitten kastike. Möttösellä on tulossa porkkanat. Tän kun vetäsee ja sitten toi työpalaveri alkaa tuossa 34 minuutin päästä, niin sen ehkä pysyy hereillä, mutta iltapäivälennolle kun menee, niin se onkin sitten, katsotaan pysyykö silmät auki. Ja siellä varmaan rupeekin meillä olemaan valmista. Oi ettien, että kun näyttää hyvältä. Vitsi mitkä tuoksut. Tuohon oikein näytille sinne. Ui ettien, että. Sitten laitetaan ne valmiiksi lautaselle tosta. Se, jonka mielestä tämä on paha, niin oho, nyt hyppäs maksanpalainen latti. Sitten lisätään vähän rasvaa. Joo, tiedetään, tää on rypsiöljyä, ei voita. Meillä on kylmäketjun kanssa ongelmia, niin ei saatu voita tohon Sitten lähtee kyyhkyfilettä sinne vähän se. Kaveri pääsi. Mä saan nää kaikki tänne mahtumaan. Just ja just. Sopivan kokoinen pannu. Pari minuuttia per puoli. Käytätkö vaan omanlainen fiiliksensä, kun käy ensin aamulla metästelemässä ja sitten tulee tälleen nuotiolle tekemään sapuskaa. Niin vaikka ei olisi ihan täydellinen kypsyys joka hommassa ja tälleen, niin on pikkusen paremman makusta kuin kotona vedetty. Otetaan fileet pois pannulta. Tällä viisiin. Laitetaan ne tonne samalle lautaselle kuin muutkin. Ai kun perkule kuuma. Hot. Noin. Sitten vielä sisäfileet pyöräytetään siellä todella nopeasti.
sitten kastike. Vähän lisää rasvaa. Tuosta noin. Juuri kerätyt vaaleaurakkaat. Ja sinne vaan. Suurimmat nesteet pois. Sitten kerma, mausteet. Alkaa olla siinä pikku, se kiehahtaa, niin jees. Ja sitten lämätään sekaan se pyhin, millä saa jokaista ruoasta tietysti maittavaa. Eli kerma. Mahtuuko meidän pannulle? Mahtuu. Loistavaa. Noin. Sitten saa siellä vähän kiehahtaa. No niin, valmista tuli. Tältä se näyttää. Ei nyt ole kovin hyvä asetelma, mutta porkkanaa, perunaa, sienikastiketta, tuoretta kyyhkyä. Maistetaan. No, kai sen pienen sormisuolan saa heittää varovalla kädellä suolasin. Niin. Mä luulen, että tällainen voisi olla hyvä juttu. Tästä voisi tulla joku internet-homma.